Hei, tervetuloa Jennan planetaarioon. Tänään mulla on vieraana ihana Kirsi Ståhlberg. Haluatko esitellä itsesi? No, voin tässä nopeasti esittäytyä. Ensinnäkin kiitos ihan paljon, siis ihan älyttömän paljon Jenna siitä, että pyysit mukaan tähän näin vähän tutustumaan omaan astrologiseen karttaani, koska en ymmärrä näistä yhtään mitään. Mutta tosiaan Ståhlbergin Kirsi, ihan kiti vaan näin kavereiden kesken, olen ja olen tosiaan näyttelijä ja laulaja, mutta päätyökseni teen siis rekrytointeja tällä hetkellä ja nyt olen itse asiassa sairaslomalla, koska mursin jalkani. Että tämmöinen vuoden alku niin on hyvin aikaa tällaiselle uudelle ja jännittävälle tässä sitten Jennan seurassa. Joo, siis ihan mahtavaa, että sä tulit. Pakko sanoa, että mähän on siis varmaan hulluin ja suurin salkkarifani. Että noi vanhat salkkarit on tullut kyllä katsottua 1 000 000 kertaa. Ja sähän oot tosiaan näytellyt yhden salkkareiden legendaarisimmista rooleista. Eli Isabella Holmin hahmo. Kyllä. Senkin takia tää on nyt vähän jännää, että mä en ole niinku sun fani. Ei, mutta nythän tässä on tosi mielenkiintoista myös se, että nyt sä näet niinku tuosta kartasta, että minkälainen, tai ilmeisesti näet, että minkälainen olen oikeasti. Jep. Että onko siinä jotain sitten yhtymäkohtia vai onko se ihan täysin erilainen kuin se sarjan hahmo oli aikoinaan. Niin, koska jep. itse en hirveästi siitä itteeni sinänsä tunnistanut siitä hahmosta, sitä oli ihan mahtava tehdä, mutta voisi sanoa, että ehkä paras palaute, mitä ikinä sain, niin oli se, että eihän kukaan voi olla, tai eihän kukaan voi näytellä noin kettumaista hahmoa, että sen on pakko olla oikeasti sellainen. Toi ajatus kyllä tulee itsellekin siitä, koska se sun roolisuoritus on aivan niin kuin, siis mun mielestä se on yksi salkkareiden parhaista. Ja mä oon katsonut niitä paljon. Kiitos, ihana. Ja kun mulla on just tosta sun niin kuin syntymäkartasta tulee semmonen viba, että et sä oo yhtään sellainen. Et tärkein kysymys tietysti tähän alkuun, kun mä tiedän, että mun niin kuin seuraajissa on myös paljon salkkarifaneja, niin varmasti moni haluaa just kuulla sen, että onko sussa ja Isabella Holmissa jotain samaa. Joo, joskus jossain haastatteluissa kysyttiin ja en hirveästi tunnistanut, mutta semmoisen, minkä tunnistan itsessäni ja Isabellassa oli tietynlainen naisellisuus, siis semmoinen, että tykkään kauneudesta, estetiikasta, on kiva laittautua ja kauniit vaatteet, korut, kaikki sellainen, että kyllä sellaisen tunnistan ja semmoisen, että asiat pitää olla aika tip-top niin järjestyksessä ja hänhän oli hyvin tämmöinen määrätietoinen, että asiat menee näin. Ja tunnistan itsessäni myös sitä, mutta sitten en ehkä ihan niin ääripää siinä. Ja siihen se oikeastaan ulkonäkö ehkä oli sama, mutta ei muuten en tunnista hirveästi, tai mitä nyt muistaa sitä hahmoa, niin enemmän menen itse aina positiivisuuden kautta. Joo. Ja mähän en nyt sua silleen henkilökohtaisesti tunne, mutta jos mä nyt on sun syntymäkartan perusteella, niin kuin mitä mä tuossa mietin tätä asiaa, että onko täällä jotain samaa niin kuin tässä sinun Isabellan hahmossa ja sitten niin kuin sinussa, niin se on oikeastaan toi nousumerkki, että sä oot nouseva neitsyt, niin sieltä tulee se tip-top ja semmoinen, niin kuin, että asiat pitää olla järjestyksessä ja semmoinen järjestelmällisyys. Mutta sitten kun neitsyt on välillä vähän semmoinen, niin kuin, se ei ole välttämättä niin, on se toki semmoinen empaattinen, mutta se ei ole välttämättä ihan niin semmoinen lämminhenkinen. Mutta sitten sulla tulee se tuolta, kun sulla on sun kuu ja Merkurius on ravussa, niin sieltä rapuenergia on hyvin tämmöistä niin kuin empaattista, hellää, hoivaavaa, lempeää, niin sitten tavallaan sitä kautta, niin että sä et ole niin semmoinen niin överi nousuneitsyt, vaan että sussa on semmoista pehmeyttä lisäksi. Nousumerkki tosiaan on semmoinen niin puoli meissä, joka näkyy meistä ulospäin, ja se on se, mikä ensimmäisenä, kun me astutaan huoneeseen, niin ihmiset näkee me, että me tavallaan tuodaan se meidän nousumerkki näin, että tässä mä nyt olen. Eli sinusta tulee tuo neitsyt. Ja neitsyt on tosi semmoinen, se on just semmoinen huoliteltu,
semmoinen tosi niin kuin järjestelmällinen ja hyvin niin kuin pikkutarkka ja semmoinen, ja tosi niin kuin semmoinen siisti. Mutta sulla on toi aurinko ja Venus on kaksosissa, niin sussa on sitten myös semmoinen niin kuin leikkisämpi puoli, mitä ei nyt ehkä sitten täällä niin kuin Salkkari Isabellan hahmossa niin hirveästi ollut. Että sehän oli hyvin tämmöinen niin kuin kunnianhimoinen ja semmoinen vähän niin kuin, ei ehkä halunnut näyttää sitä herkkää ja semmoista niin kuin hassuttelevaa puolta. Mutta joo, nyt kun tosiaan käytiin tämä pakollinen salkkariosuus läpi, niin voidaan mennä niin kuin tähän ihan oikeaan tulkintaan. Joo, okei. Tämä oli ihan mielenkiintoinen alku kyllä tämäkin. Joo, niin mä ajattelin, että kyllä varmaan katsojia kiinnostaa, kun ne tunnistaa todennäköisesti sut, että hei, toi on se Salkkari Isabella. Vai tunnistaako ihmiset? Tunnistaako ihmiset sua? Että jos no, niinku... joo, kyllä nyt tunnistaa, mutta aika vähän sitä enää nykyään missään kuulee. Mitä, että jossain kaupassa saattaa joku tulla joskus sanomaan tai jossain parkkipaikalla, että hei, ootko se? Ja se, mikä on tosi jännää, niin on jotkut semmoiset nuoret, kun siitähän nyt 10 vuotta, kun on jäänyt jo pois sieltä, siis 11 vuotta. Niin. 11 vuotta. 2014 keväällä näin tavallaan viimeisen kerran niin, siitä on jo yli 10 vuotta. Joo, ja sitten tietysti uusinnat kaikkihan tuli aina sit siitä, mutta nekin on jo loppunut. Että kyllä siitä on aikaa, mutta se mikä on jännää, niin tosi monet semmoiset 10-15-vuotiaat saattaa tulla, että hei, oot se Isabella? Mitä, että sä oot ollut vaipoissa silloin? Joo, mutta kato, kun salkkarifanit, kun ne katsoo niitä vanhoja, kun ei se riitä niille, että ne katsoo vaan ne uudet. Et sen takia varmaan ne nuoretkin, että ne on katsonut ne varmaan alusta asti kaikki jaksot, jos ne on vaan löytänyt ne jostakin, niin sitten kun sä olit kuitenkin aika pitkään siellä, niin varmaan sitten senkin takia muistaa, että oli niin pitkän ajan. Mutta tosiaan joo, mä kysyin sulta, että mikä sua kiinnostaisi niin kuin täältä sun syntymäkartalta ensisijaisesti, että mitä me katsottaisiin, niin sä sanoit, että voitaisiin katsoa vähän tuota persoonallisuutta ja sitten ehkä jotain uraan ja työelämään liittyvää. Niin mä nyt niitä sitten vähän koostin tähän tulkintaan. Sä näet nyt tosiaan siellä sen sun syntymäkartan, niin täällä aika kartan yläosassa on tämmöinen ympyrä, missä on piste keskellä. Niin se on tuolla kaksosten merkissä ja se on sinun aurinkomerkki. Eli toisin sanoen se on sun horoskooppimerkki. Aurinko astrologiassa, niin se kuvastaa meidän semmoista, ihan sitä meidän ydinolemusta ja meidän perusenergiaa ja semmoista, että millainen tavallaan on se oma niin kuin sisäinen valovoima ja mikä on sun potentiaali ja mikä on sun semmoinen luontainen valovoima ja semmoinen, että tavallaan ajatellaan, että se auringon valovoima, niin sinulla se on kaksosissa. Ja se on semmoinen merkki sulle, että sun täytyy niinku tuoda niinku ulospäin sitä sun kaksosenergiaa. Että se on niinku semmoinen, että jos se aurinko jää ikään kuin varjoon, niin sit ihminen voi aika huonosti. Koska se on hyvin tärkeää, että se ihminen saa niinku tavallaan ilmentää sitä omaa aurinkoaan. Ja aurinkokaksoset on tosi semmoinen utelias, semmoinen tiedonjanoinen, tykkää opiskella paljon. Yleensä kaksoset tietää paljon eri asioista, että tosi moni asia kiinnostaa. Ja on semmoinen aika leikkisä, hassutteleva, pirskahteleva, aika hauska ihminen, tosi semmoinen puhelias, seurallinen. On just niin kuin kaksonen on tosi hyvä niin kuin näissä vuorovaikutusasioissa ja muussa, että sekin oli mielenkiintoinen, että kun eikö sä ollut joku vuorovaikutusvalmentaja, joo, niin se jotenkin, että sähän teet niin kuin just oikeaa asiaa, että se kaksonen on niin kuin se, että se vuorovaikutus on kaksosen vahvuus. Se osaa käyttää sanoja. Se on hyvin tämmöinen niin kuin nokkela ja semmoinen, sillä on paljon semmoista ymmärrystä niin kuin erilaisista näkökulmista. Ja se kaksonen on vähän semmoinen niin kuin sillan rakentaja erilaisten ihmisten välillä. Ikään kuin se tavallaan yhdistää nämä kaikki muut
horoskooppimerkit, että kaikilla on erilaiset näkemykset asioista, mutta kaksonen on se, joka yrittää vähän niin kuin koota ne yhteen, että hei, että voisitko sä ajatella vähän tätä asiaa näin, ja no voisitko sinä ajatella näin, ja hei, ettekö te näe, että tässä on paljon yhteistä, ja voitaisiko me kuitenkin tulla toimeen, ja että se tykkää niin kuin kasata erilaisia ihmisiä yhteen, ja vähän niin kuin semmoisia siltoja rakennella niiden ajatusten välille. Että kaksonen on tosi tämmöinen niin kuin mentaalinen, semmoinen, on tosi paljon omassa päässään ja niin kuin miettii paljon asioita. Ja mitä hän antaa ulospäin, niin se voi olla enemmän sitä hassuttelevaa, pirskahtelevaa, semmoista vähän niin kuin hauskoja tarinoita kerrotaan, mutta sitten niin kuin sisimmässään kaksoset on aika semmoinen syvällinen ja että kyllä ne pohtii asioita niin kuin tosi paljon ja miettii ja se ei välttämättä aina näy ulospäin. Että kaksosta voidaan joskus pitää vähän pinnallisenakin ja semmoisena, että se ei jaksa perehtyä niin kuin asioihin kunnolla, vaan se vaan vähän tietää kaikesta. Mutta sitten kyllä se niin kuin oikeasti miettii asioita paljon ja saattaa joskus ahdistuakin niistä omista ajatuksistaan, kun on niin paljon päässä niin kuin kaikkea pyörii. Mutta jotenkin että se semmoinen pirskahtelevuus ja kepeys ja vähän niin kuin, että ei oteta asioita niin vakavasti. Että toi sun nousumerkki neitsyt on enemmän se, joka ottaa asiat vähän turhankin vakavasti ja on vähän niin kuin liiankin pikkutarkka joskus ja semmoinen, että se niin kuin ahdistuu asioista. Ja sitten taas kaksonen on vähän enemmän semmoinen, että ei tämä elämä nyt niin vakavaa ole ja vähän semmoinen huithapeli sitten enemmän. Siis vitsi, tämä on mielenkiintoista, koska mä tunnistan itsessäni noin molemmat puolet. Joo. Ja just mulle niin kuin välillä muutokset on tosi sellaisia, mitkä ärsyttää ja ahdistaa, kun on suunnitellut asian ja jotenkin mikä tämä menee. Ja sitten tuleekin yhtäkkinen muutos, niin se ärsyttää ja joutuu kaiken miettimään uudestaan. Mutta sitten mä huomaan, että mä niinku aina itselleni sanon, että no taas et se jotenkin hoituu. Että yritetään sieltä niinku puskea se jotenkin, että no ei tässä nyt ole niin vakavaa ja tämä nyt on niin okei, nyt rauhoitut ja nyt tämä menee niin kuin näin, että sopeutuu siihen. Mut, joo, tosi mielenkiintoista. Joo. Siis juuri tuo, mitä sä kuvasit, niin se on just noiden kahden merkin niin kuin semmoista, niin kuin, että ne eri puolethan pallottelee niin kuin sinussa. Et kaksonen on hyvin semmoinen, se on niin kuin se sopeutuja, että sen voi tiputtaa ihan mihin tahansa tilanteeseen. Ja se vaan niinku, sit se hetken katsoo, tai sellainen hyvinkin niinku pienen ajan, silleen, okei, nyt ollaan täällä, ja no, ei kai tässä mitään, että mennään tällä, ja niinku, ja sitten toi neitsyt taas on semmoinen, että se niinku etukäteen murehtii, että jos se saisi vaikka tietää edellispäivänä sen, että hei, nyt tulikin kuule muutos tähän, ja että huomenna sun pitääkin, että sä et meekään tonne, vaan sä meetkin tänne, ja sun pitää nyt tehdä vähän eri tavalla. Ja sitten sillä neitsyellä on joku hirveä semmoinen, että olisi ollut lista asioista ja semmoinen, niin kuin, että nämä asiat näin tässä järjestyksessä ja näin minä teen. Ja sitten siihen tulee muutos ja sitten se neitsyt on aivan niin kuin paskana, että ei tästä kaikki on pilalla, ei oikeasti ei tästä voi tulla mitään ja en mä niin kuin selviä ja sitten kun kaksonen on myös hyvin semmoinen, että se kyllä osaa sen katastrofiajattelun, koska se mieli käy kierroksilla ja näin, niin sitten käydään ne kauhuskenaariot läpi vielä siinä. Mutta sitten just, että sieltä pitää ammentaa sitä kaksosten hyvää energiaa, että sitä just, että ei tämä ole niin vakavaa ja että niin kuin vähän sanoa tuolle neitsyelle, että koitan nyt vaan, että ei ole nyt oikeasti noin paha juttu ja niin kuin, että mietin nyt mikä on pahinta mitä voi käydä ja mitä sitten just ja että vähän enemmän sit sellaista kaksosmaista kannattaa ammentaa niissä tilanteissa ja niin kuin just muistaa se, että minussa on tämäkin puoli. Kaksosten just se, niin kuin, että mikä sen tehtävä on täällä, niin se on just sitä, että verkostoidutaan ja luodaan niitä semmoisia yhteisöjä ja semmoista, että tehdään yhdessä ja yhteistyötä, ja tehdään ihmisten kanssa niin kuin työtä. Et ei pelkästään vaikka jotain liukuhihnatyötä tai numeroiden parissa, vaan että tarvii ne ihmiset kuitenkin niin kuin siihen mukaan. Ja
Et silloin kaksonen saa niin kuin olla sille elementissään, että se pääsee sillain niin kuin jakamaan niitä ajatuksia ja vuorovaikuttamaan ihmisten kanssa. No just toi tarinan kerronta on myös yksi, mitä niin kuin, että kaksosten pitää saada tehdä sitä, että se saa kertoa niin kuin tarinoita ja semmoisia. Usein kaksosilla on semmoisia hauskoja sattumuksia ja kaikkea niin kuin semmoisia, että niin kuin ihmiset nauraa sitten niille jutuille, mitä kaksoset sitten kertoo, että mulle kävi tälleen ja sitten kaikki on, että vain sulle voi käydä noin. Joo, kyllä mä koen olevani hirveän hauska. Joo, kyllä tämän lyhyen tuntemisen perusteella voin jo sanoa, että on kyllä sunkaan on hauska keskustella. Ja sun aurinko on 10 huoneessa. Huoneita on siis 12, eli yhtä monta kuin noita merkkejäkin. Niin tämä 10 huonehan on meidän just niin kuin työn huone, uran huone. Siellä on meidän niin kuin se työelämä, että se on se elämän alue. Että sun aurinko on siellä työhuoneessa. Ja se tarkoittaa sitä, että sä oot hyvin niin kuin omimmilla sit, kun sä saat tehdä töitä ja sun pitääkin tuoda se sun valovoima ja se sun auringon valo sinne työelämään. Että sun pitää niin kuin näyttää se sun kaksospuoli siellä töissä, että silloin sillä sä pääset niin kuin loistamaan ja se on se sun potentiaali ja sun vahvuus siellä työelämässä, että sä näytät sen sun kaksosenergian. Oikeastaan se, että se sun perusidentiteetti ja se, niin se voi jotenkin koostuvakin siitä, että millainen sä oot sun töissä. Et voi olla, että se niinku työssä vaikka se menestyminen ja muu, niin se vaikuttaa myös siihen, että miten sä näet itsesi. Ja että näetkö sä itsesi vaikka arvokkaana tai näin. Että jos vaikka töissä menee huonosti, niin voi olla, että sä koet niinku itsesikin jotenkin epäonnistuneeksi niinku ihmisenä. Ja sitten päinvastoin. Kyllä. Joo. Siellä on myös toi Venuskin on tossa. Venus on tossa aivan siis, sehän on samassa asteessakin tuossa kaksosissa kuin toi aurinko, että ne on niinku ihan kiinni toisissaan. Aurinko ja Venus. Venus kuvastaa esimerkiksi arvomaailmaa ja tälleen, niin sit se, että jos Venus on 10 huoneessa, niin se tarkoittaa niinku tälleen mutkat suoriksi vedettynä sitä, että sinä arvostat sinun työelämää ja sitä, että se on niinku se, mitä sä pidät tärkeänä. Että se on se kutsumus ja semmoinen, että täytyy saada, sä pystyt toteuttaa itseäsi sen työn kautta ja näyttää ne sun vahvuudet siellä. Sitten tosiaan toi sun kuumerkki, se on tämä kuun sirppi täällä. Pikkusen mennään sinne vasemmalle päin, niin sehän on tuolla ravun merkissä. Toi rapu on oikeastaan kuulle semmoinen kotimerkki, että kuu on kotonaan siellä ravun merkissä, että ne kuuluu ikään kuin yhteen. Että se kuulla on ihan hyvä olla siellä ravun merkissä. Sillä ei voi hyvin ja niin kuin, että se kuu kuvaa meidän semmoista tunne-elämää, meidän sisintä, meidän tarpeita ja muuta. Ja se myös vaikuttaa tosi paljon meidän persoonallisuuteen. Ja kuurapu on tosi semmoinen herkkä ja huolehtiva ja semmoinen todella hoivaava, vähän semmoinen äidillinen. Ja kuuravulla on tosi vahva se intuitio ja semmoinen, että se vaan tietää, että mikä niinku, se tietää vaan, että miten asiat on. Ja joo, varmaan jotain häiriöistä. Mikä se nyt on sana? Pätkii. Joo. Huomaatte, en ole ollut töissä nyt Mitäs tää nyt tekikään? Tää pätkii aivan. Niin, pätkii. Joo, normaali on työelämässä välillä pätkii, mutta nyt olet, mikä se sana edes? Se sopii hyvin tuohon, että pätkii yhteys ja pätkii vähän ajatuskin. Kyllä. Joo, mullakin pätkii hyvin usein, mutta se on kato tätä kaksosenergiaa myös, että kun se on vähän sellaista kaoottista, unohdin sen sanoa, että kaksonen tulee on paljon sellainen kaikkea kerrallaan. Niin, tulee, siis joo. Se on tosi paljon ajatuksia ja sitten niin. kaiken ja sitten käydä selitän niitä samaan aikaan. Se on jännä, että joku ei vaan ymmärrä. Mutta hei, mun piti muuten sitä kysyä tästä kaksosneitsyt niinku yhdistelmästä, että miten sä koet ton, että
jos on niin kuin joku tämmöinen sovittu, että sun pitää olla tiettynä aikana jossain tietyssä paikassa, niin ootko sä aina ajoissa? Ootko sä hyvissä ajoin? Ootko sä just silloin, kun pitää, vai ootko sä usein myöhässä? En ikinä ole myöhässä, olen aina ajoissa. Ja sitten tässä on se, että aikoinaan mä saatoin olla etuajassa vaikka 20 minuuttia tai puoli tuntiakin, tosi paljon etuajassa, koska koskaan ei voi tietää, mitä tapahtuu matkalla. Ja sitten jos toinen oli myöhässä vaikka 10 minuuttia, niin mä oon saattanut odottaa siellä vaikka 40 minuuttia, josta 30 minuuttia on oma vikaa, ei voi olla vihainen kuin 10 minuutista. Mutta sellainen, että mä oon harjoitellut tässä, että mä olisin enemmän täsmällinen, että vain 5 minuuttia aikaisemmin. Mutta aina yleensä pitää olla pikkusen aikaisemmin ja varautua siihen, että jos jotain matkalla käy. Mutta en ole ikinä myöhässä. Mun yksi lempinimi oli teininä jo neiti Aita. Ja sitten ystävät sanoi, että no kunhan Kiti saa lapsia, niin sit se ei vaan voi olla enää ajoissa. Aina olin ajoissa. Okei. No joo, kato, kun se on niin nousuneitsyttä, että neitsyt haluaa olla, se on hyvin täsmällinen ja mielellään juuri niin kuin 40 minuuttia etuajassa. Mutta sitten mä mietin että kun sulla on kuitenkin toi kaksonen tuolla, että kaksonen on niin kaoottinen, että onko sulla sitten lähtötilanteet kaoottisia? Vai onko sä siinäkin tosi järjestelmällinen, että sä saat pidettyä järjestelmällinen. Okei. Joo, järjestelmällinen, mutta sitten se ehkä on siitä, että emme loppupeleissä ole siitä, että jos joku muu sit myöhästyy, vaikka sanoin äsken, että ei voi olla vihainen kuin 10 minuutista, kun on odottanut 40 minuuttia esimerkiksi, niin mä annan ehkä helpommin anteeksi jollekin muulle sen, että se on myöhässä, mutta minä en saa olla myöhässä. Joo. Että mä niin tavallaan siinä tilanteessa sopeudun siihen, että jollain menee aikaa enemmän tai tulee jotain, vaikka se vähän ärsyttää kyllä. Mutta kyllä kun nämä on suunniteltu kaikki hyvissä ajoin jo edellisenä päivänä, mitä pitää tehdä ja kun on paljon liikkuvia osia, mihin aikaan pitää lähteä ja näin, niin se ei, jos on myöhässä, niin se harvoin johtuu minusta itsestäni, vaan sitten se on joku julkinen väline tai sitten se on joku muu tekijä. Ja silloinkin aina ilmoitan sille kukaan, että saatan myöhästyä vaikka minuutin tai 2. Mä ilmoitan yleensä aina sen, enkä ole sellainen, että no, pari minuuttia sinne tai tänne. Joo, siis kun toi on just, että kun se on myös neitsyen, niin kuin, että se voi olla, että jos sä oot nyt oppinut olla pikkusen täsmällisempi, eikä niin, että sä oot puoli tuntia etuajassa, koska se voi olla, kun neitsyt on myös hyvin epävarma, niin kuin siitä, että pystynkö minä ja näin, niin se voi niin kuin pelätä sitä, että mitä jos mä myöhästyn, ja sehän on maailman loppu, ja se on katastrofi, jos mä myöhästyn, en minä voi myöhästyä. Kyllä. Näin, niin sitten se voi olla, että se haluaa mieluummin niin kuin varmistaa sen, että minä varmasti olen ajoissa, ja sitten se on niin kuin, vedetään vähän överiksi, että ollaan sitten todella ajoissa. Mutta sä oot nyt kyllä hyvin niin kuin nousuneitsyttä sit toteutat, että sä elät sen mukaisesti enemmän ja sehän on ihan hyvä. Tai oikeastaan se on niin kuin se semmoinen tavoiteltavakin asia, mitä pitääkin tehdä. Että nousumerkki on meidän semmoinen kasvusuuntakin ja se on niin kuin semmoinen, mitä me koko elämän ajan, että siellä on niin kuin paljon semmoisia haasteita, mitä meidän täytyy kohdata ja harjoitella, niin yksi niistä nyt on toi täsmällisyys, mutta et sun ei nyt sitä tarvitse selkeästi. Mutta se voi olla sitten myös se itsekriittisyys ja tämmöinen, mitä sun pitää harjoitella, että sä pääset niistä eroon. Niin onko kärsimättömyys tai tällainen näin myös tuolla neitsyt-merkissä? Tai silleen, koska siis mähän on niin kuin jotenkin semmoinen, että musta tuntuu, että kärsivällisyysharjoittelu on itselleni elämänmittainen matka. Se on siis sinulla kyllä, että yleensä ei nousuneitsyt ei yleensä harjoittele kärsivällisyyttä, mutta sinä joudut sitä harjoitella, koska sinulla on tämä Mars täällä. Ja se on oikeastaan, nyt kun katsoo, niin sun nousumerkki on 8 astetta neitsyttä ja sun Mars on 16 astetta. Ja lisäksi se on täältä näkyy, että on ykköshuone, niin ykköshuone on meidän semmoista meidän niin kuin minäkuvaa ja semmoista just sitä niin kuin identiteettiä ja muuta, niin että sinulla on Mars siellä, ja Marshan on niin kuin tämmöinen toiminnan, aggression, voiman planeetta,
Ja sitten Mars, jos sitä miettii, niin kuin, että mihin merkkiin se liitetään yleensä, niin se liitetään oinaaseen. Ja oinas on hyvinkin kärsimätön. Eli periaatteessa silloin, jos meillä on niin kuin, hyvin lähellä meidän nousevaa merkkiä on joku planeetta, ja vieläpä tässä niin kuin ensimmäisen huoneen puolella, eli niin kuin sulla, ne tavallaan niin kuin toimii yhdessä. Eli me ei voida miettiä edes tätä sun nousumerkkiä silleen irrallisena, vaan tämä Mars, no toki myös toi Jupiter tuolla, mutta tämä voi olla vähän tiedostamattomampi, kun se on tuolla 12 huoneessa, niin, mutta tämä on enemmän semmoinen, niin kuin, että sä varmaan tiedostatkin, niin kuin sanoitkin äsken, niin sen, että se semmoinen kärsimättömyys ja se, että sä voit miettiä sitä vaikka niin, että sinun nousumerkkiisi tulee lisäksi ikään kuin nousevan oinaan piirteitä tämän Marsin kautta. Että sä voisit ajatella sen niin, että sä oot yhdistelmä nousevaa neitsyttä ja nousevaa oinasta, mutta se oinasenergia, eli tämä Mars, se ei ole ihan niin vahva tietenkään, koska tämä on nimenomaan, tämä neitsyt on se sun nousumerkki, mutta oinashan on niin kuin kaikista kärsimättömin merkki. Et se tulee sitä kautta ja se on osa sitä, mitä sinä harjoittelet koko tämän elämän. Ja siitä kautta voi tulla myös semmoinen, niin kuin, joskus oinas saattaa niin kuin olla semmoinen, että kun sillä on joku mielipide tai joku, hän haluaa niin kuin sanoa sen totuuden ja sillä on tosi suorapuheinen. Ja sitten kun neitsytkin on aika semmoinen, että se haluaa kyllä nostaa asioita niin kuin esille ja asioita, jotka on niin kuin pielessä, niin sitten se haluaa sanoa ne, että tämä asia on pielessä. Niin sitten kun siihen tulee lisäksi tämä Mars-energia, niin se voi olla joillekin niin kuin liikaa, että se on liian semmoinen, niin kuin, että toiset voi ottaa sen vaikka loukkauksena tai liian suorapuheisuutena tai jotenkin että siellä on sellainen niin kuin voiva, semmoinen määrätietoisuus siinä sun olemuksessa mukana. Niin onneksi ja sitten se kaksonen vähän pehmittää, että se osaa puhua niille kaikille, vie sen viestin eteenpäin niin kuin se pitää jättisti, mutta ystävällisesti. Tästä olen saanut niitä töissä hyvää palautetta. Joo, ja nythän sä osasit jo itsekin tulkita tätä sun karttaa, että se menee just niin kuin noin. Kun sua kiinnosti tosiaan toi urajutut myös, niin uraan liittyy tämmöinen akseli, tämmöinen paksu viiva täällä, mikä on MC, joka on semmoinen työelämän akseli. Ja tämä on myös toinen semmoinen kanava, mitä kautta sun energia tulee ulos. Ja se on semmoinen näkyvä puoli sinusta myös tämä MC. Ja se on sulla härän merkissä. Ja härkähän on sitten taas niin kuin kaikista hitain merkki. Niin täällähän on pieni ristiriita sitten tässä, että sun pitäisi niin kuin sun työelämässä toteuttaa tätä härkää. Ja semmoista rauhallista, hyvin hitaasti eteenpäin menevää. Et siellä voi tulla just tätä haastetta, että se kärsimättömyys ikään kuin pilaa sulta joitain mahdollisuuksia. Tai että jos sun pitäisi niinku rakentaa asioita täällä työelämässä silleen niinku pitkäjänteisesti ja tosi niinku että sä tavallaan näet vaan sen, että okei, mikä on mun tavoite, sit sä teet jonkun strategian ja sit sä lähdet pikkuhiljaa niinku, silleen tosi suunnitelmallisesti hitaasti sitä kohti ja niinku, että härkä on tosi semmoinen, että sit kun se löytää sen motivaation, niin se kyllä, että vaikka härästä sanotaan, että se on laiska, mutta se kyllä on hyvin niin kuin ahkera sit, kun sillä on se motivaatio kohdallaan. Mutta se ei mene kovin lujaa. Ja sitten siinä voi tulla just se, että sä saatat niin kuin kyllästyä siihen odotteluun ja siihen, että se etenee hitaammin, mitä sä olit ajatellut. Ja jotenkin, että sä et pääsekään maaliin niin nopeasti, miten sä haluaisit. Ja myöskin tää sun aurinko kaksonen, se on myös hyvin levotonta energiaa. Se saattaa vähän hyppiä asiasta toiseen, että no en mä jaksa tätä nyt ja tää kestää liian kauan ja mä teen nyt tätä toista juttua sit, kun ei tää nyt etene ja vähän niin kuin semmoista. Ja sitten täällä oli myös tämmönen, tää oli tosi mielenkiintoinen kuvio,
kun me katsotaan tätä paksua viivaa, mikä menee täältä MCltä, menee tänne IC-akselille, tai IC-akseli, ne on niin toisiaan vastakkain, niin täällä onkin meillä sitten ihan kiinni melkein tässä mustassa viivassa niin Uranus. Ja sitten koska se on näin lähellä tätä, niin me tiedetään, että sehän on nyt niin kuin, se on vastapäätä tätä sun MC-pistettä, tämä Uranus täällä. Se tekee oppositioaspektin sinun työelämän pisteelle. Ja oppositio se on haastava aspekti, että sä joudut harjoitella vähän semmoista, siellä mennään keinulaudalla tavalla, että sä vähän joudut niinku tasapainotella sen kanssa, että Uranus on vähän semmoinen, se tuo semmosia niinku, vähän niinku semmosia shokkiyllätyksiä, semmosia tosi semmoista niinku äkillisiä muutoksia ja semmoista, ja sit kun se on niinku oppositiossa sun MClle, niin siitä voisi ajatella, että sulla voi tulla välillä sun työelämässä sellaista, että sä saat yhtäkkiä jonkun ihan uuden idean ja sä vähän niin kuin, että ei vitsi, en mä jaksa tätä enää, tää ei etene mihinkään ja että nyt mä teen ihan jotain muuta ja semmoinen, että muut on silleen, wow, mitä sä oot tekemässä ja heittää vaan kaiken, että ei, mä aloitan ihan alusta nyt ja mä teen ihan toista juttua ja siellä voi tulla siis jotain tämmöistä, että sä alat niinku tehdä jotain aivan muuta tai hyvin semmoisia yllättäviä käänteitä tai jotain semmoista, että haluaa niinku koko ajan uudistaa ja haluaa semmoista, että jotenkin kaipaakin ehkä semmoista muutosta. Ja sitten toisaalta tämä sun MC-härkä täällä, niin härkä pitää semmoisesta vakaasta, rauhallisesta, pysyvästä, siitä, että se luo semmoisen turvallisen, että se työelämä on semmoinen, että tästä minä varmasti saan rahaa ja tämä turvaa minun talouden ja jotenkin, ja sitten siellä on kuitenkin tuommoinen Uranus, joka koko ajan vähän haastaa sitä, että semmoista, että haastetaan se turvallisuuden tunne. Ja sitten siellä varmaan vähän pallotellaan siinä, että uskaltaako, että milloin lähdetään tekemään muutoksia ja milloin sä sitten ehkäpä jämähdät niihin vanhoihin kaavoihin ja milloin sä vähän niin kuin varmistelet, että en mä uskalla tuohon lähteä, että mitäs jos mä menetän kaiken ja että lähteekö sitten yhtäkkiä, että sä oot rakentanut jotain hyvin tälleen pitkäjänteisesti ja tehnyt tosi paljon jonkun asian eteen työelämässä. Ja sit sä kyllästyt, että sä et jaksa, sun kärsivällisyys ei riitä siihen odotteluun ja siihen, että se ei etene niin nopeasti. Niin pistäksä sit vähän niin kuin kaiken paskaksi ja jotenkin, että en mä sit jaksa tätä, että tehdään sit jotain toista tai että luovutaksä niin kuin liian helposti ja sitten jotenkin, että siellä olisi vaikka just tullut joku tosi iso juttu, mutta sä et jaksanut odottaa sitä. Että se voi, jotenkin se voi haastaa. Joo, siis tässä itse asiassa mä tunnistan taas sen, että siis tykkään silleen, niin kuin, että on semmoinen turva, tietty turva, että mä niin kuin, jos menen johonkin töihin, niin sitoudun siihen ja on monta vuotta, että nyt tekin on rekrytointeja tehnyt nyt jo 8 vuotta tässä näin. Ja mutta se, että mun pitäisi koko ajan saada jotain uutta ja lisää, siis semmoista, että se ei ole sitä, että mä haluan pois sieltä nykyisestä työpaikasta, vaan se, että mitä muuta voin saada vielä lisää, pitää jotain keksiä, taas jotain, että tulee jotain uutta, ja sitten mä keksin jotain uutta, mutta mä näen kestä hitautta, että siis kun asiat eivät mene eteenpäin, se on aivan siis... Et tuntuu, että jonkun asian keksit vaikka huhtikuussa, niin miksei se ole vieläkään tapahtunut joskus puolen vuoden päästä. Että mitä hitto, eikö tässä näin? Okei, tehdään sitten jotain muuta. Että jos tämä nyt ei selkeästi onnistu, nyt pitää keksiä taas jotain muuta, kun tämä ei toimi. Joo. Mutta siellä on pysyy se tietty sama pohja, pysyy siellä koko ajan, mutta mä sen päälle keksin kaikkea koko ajan uutta. Mutta toi, että hitaasti, rauhallisesti, niin kaikki mulle heti tänne nyt, kiitos, on oikeasti se. Ja on tosi vaikea, että pitäisi antaa aikaa, koska mun mielestä kuukausi tai puoli vuotta on jo ihan sikapitkä aika kaikkea. Mitä ne ei ole tapahtunut.
Niin, okei, tämä ei sitten vaan toteudu, seuraava juttu kehii. Joo, toi voi olla semmoinen, mitä sun pitää, että sitä kärsivällisyyttä, että sun pitää jonkun verran harjoitella. Ja varmasti ne on niissä asioissa, mitkä on sulle semmosia todella tärkeitä ja semmosia, että tämä olisi niin se mun unelmatyö ja tätä mä haluaisin tehdä, mutta sitten se ei niin kuin jostain syystä vielä ole tapahtunut tai se ei ole vielä tullut se läpimurto tai tämmöinen, niin ehkä niissä asioissa sä tarvit lisää sitä kärsivällisyyttä ja yrität tuota härkäenergiaa. Se on kärsivällinen, se jaksaa odottaa ja se luottaa siihen, että kyllä tämä sehän on myös ton nousuneitsyenä sun tehtävä, että sun pitää oppia myös luottamaan siihen, että kyllä tämä elämä vie sut sinne, minne kuuluu. Että luottaa vähän enemmän siihen universumiin, että kyllä se antaa sulle ne oikeat asiat. Just, että jos vaan tekee sitä, mitä rakastaa, vaikka se ei ole vielä edennyt sinne, mikä olisi se ihan se päämäärä siellä, niin silti jotenkin, että oppii pikkusen luottamaan ja oppii vähän sitä kärsivällisyyttä. Mutta se sitten tuossa on just se vastapuolena se, että tämä MC-härkä, siellä on se haastepuoli, että kun hän ei välttämättä sit ihan uskalla aina tehdä muutosta silloin, kun se olisi tarpeen. Ei uskalla ottaa riskiä sitten silloin, kun sitä tarvisi. Ja sitten tämä Uranus haastaa sua siihen riskinottoon, että pitääkin ottaa riskejä silloin, kun ne on tarpeellisia. Ja yrittää oppia tunnistamaan ne tilanteet, että milloin sä teet milloin sä tavallaan et tee muutosta, vaikka se olisi tarpeen, ja se syy on se, että sä et uskalla, ja sä pelkäät sitä muutosta siinä asiassa, ja sä pelkäät, että sä menetät jotain. Ja milloin taas sitten on enemmän, että että älä nyt luovuta, tai että se on semmoinen keinulauta just, että siellä ne eri puolet keikkuu koko ajan ja sun pitäisi löytää sitten se kultainen keskitie, että sä saat sen keinulaudan sillai tasapainoon ja sä opit sen, että milloin pitää tehdä se muutos ja milloin ei kannata. Ja että sitähän sä nyt sitten harjoittelet siellä työelämässä. Mutta jotenkin kun sulla tosiaan on toi sun aurinko ja Venus on tuolla kaksosissa ja kun ne on siellä sun työelämän huoneessa, niin sitä kauttahan se kaksosenergia siellä sun työelämässä on myös hyvin vahva. Et se ei ole tietenkään pelkästään toi härkä, koska siellä on hyvin vahva toi kaksospainotus myös. Niin sitä kautta tulee se, että kaksonen on tosi monipuolinen merkki. Ja se ei todellakaan halua tehdä vain yhtä asiaa työkseen, vaan just niin kuin sullahan on vähän erilaisia urapolkuja, päällekkäin ja limittäin ja yhtä aikaa, niin se on just oikein, että sä saat tehdä erilaisia asioita, mutta sun pitää vaan se oppia just tunnistamaan, että onko siellä joku, joka jää roikkumaan, että mä nyt pidän koska toi on mulle semmoinen turvajuttu tai jotenkin, että onko siellä joku semmoinen työ. Ja siitä voi oppia sit luopumaan, kun on tarve. Eli tämän sinun työelämän akselin hallitsijaplaneetta on Venus. Sieltä tulee sitten semmoinen luovuus ja just semmoinen kaikki estetiikka ja taide ja sulla taisi olla sitä musiikkiuraakin ja että ne tulee sitä kautta sinne mukaan ja ne on just oikeita asioita, mitä pitääkin olla. Et sun pitää saada sun Venusta myöskin käyttää siellä sun työelämässä. Vitsi, tämä on kyllä niin mielenkiintoista. Mutta joo, jos otetaan vaikka tuosta sun Marsista nyt vielä semmoinen vähän ohjenuora, että miten sä voit sitä oikein hyödyntää. Että toi sun Mars, se on kuitenkin se sun semmoinen, se on se sun sisäinen moottori, toimintatapa, se mistä sä motivoidut ja muuta. Että miten sun kannattaa hyödyntää, että kun sun Mars on neitsyen merkissä, niin sä pyrit aina, että sun työn jälki on tosi hyvää, sä pyrit tarkkuuteen, sä pyrit laadukkaaseen työn jälkeen, sä oot huolellinen ja tarkka sitten sun toiminnassa. Mutta sieltä tulee sitten myös tätä itsekriittisyyttä mukaan, että sitä neitsyt energiaa
Ja voi olla, että ei kestä oikein virheitä ja on suorituskeskeisyyttä ja on sitä ylianalysointia ja on perfektionismia myös. Että nämä on semmoisia haasteita, mitä tulee sun Mars-merkistä ja sitten myös tuosta sun nousumerkistä, neitsyestä. Että ne on niinku tämmöisiä haastepuolia. Mutta se, että mikä siellä on tärkeää, niin sulla täytyy olla toimintasuunnitelma. Sun Mars, eli sun toimintaplaneetta nauttii siitä, että sulla on oikeasti selkeä suunnitelma, mitä sä oot tekemässä, mihin sä pyrit. Ja just ehkä sellainen to-do-lista ja tämmöiset, että se selkiyttää sitä sun kaksosenkin kaoottista mieltä. Toki pitää hyväksyä, että muutoksia joskus tulee, mutta sitten vaan sopeutua niihin. Tietynlaiset rutiinit myös tukee sun toimintaa, että sä luot semmoisen rutiinin, miten sä toimit asioissa. Ja myös sitten tämä on hyvä, että semmoinen minimalismi, mikä olisi tärkeää. Että kaksosella voi olla sitä, että se ottaa liikaa kaikkea ja myöskin nousuneitsyt, kun se saattaa vähän niin kuin, että se kokee itsensä riittämättömäksi ja sitten se tekee liikaa. Ja se ottaa jotenkin, että mä teen vielä tän ja tän ja tän. Ja sitten siitä tuleekin lopulta kaaos. Kun se, että sä pystyisit tekemään sen hyvin minimalistisesti ja ottaa vaan ne tärkeimmät asiat sieltä. Niin se tukee sitä sun niin kuin nousumerkkiä, se tukee sun aurinkomerkkiä, se tukee tätä sun marssia, tavallaan sitä sun toimintaa siellä. Että sä pyritkin semmoiseen minimalismiin siinä. Mutta hei! Kiitos paljon Kirsi, kun mä sain tehdä sulle nyt tämän tulkinnan. Toivottavasti sä sait täältä nyt jotain vinkkiä sinne urapolulle. Siis kiitos, tämä oli ihan mielettömän hyvä juttu ja tämä selitti siis mulle itselleni tosi paljon asioita itsestäni. Siis ihan käsittämätöntä, että tällaisia voi nähdä jostain tämmöisestä astrologisesta kartasta. Niin, no, se on outoa. Olen täysin hämmentynyt tästä näin. Se on hyvä palaute minulle, että siellä oli semmoisia tunnistettavia puolia, niin tietää, että on onnistunut siis tulkinta. Todella. Siis ihan mieletön. Yes. No ei muuta, kiitos tosi paljon, että olit. Hei, oli aivan superhauskaa. Ja hei, kiitos vielä. Hei, hyvä. Moi moi! Hei, kiitos paljon kun katsoit tämän videon. Jos sua kiinnostaa oppia, miten astrologiaa voi hyödyntää urapolulla ja työelämässä ja miten sä voit löytää astrologian kautta sun omat potentiaalit ja vahvuudet ja oman tavan työskennellä ja mahdolliset semmoiset ammatit, missä sä pääset loistamaan ja mitkä tuntuu sulle semmoiselta kutsumusammateilta, niin tuu mukaan mun tulevaan workshoppiin. Linkki löytyy tuosta videon kuvauksesta. Ja olisi kiva, jos kommentoit jotain ja muista tykätä ja muista tilata kanava ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!